Lasse Eerola, et sukua, mainittakoon tässä varmuuden vuoksi. Olet kirjoittanut huikean mielenkiintoisen ja hauskan teoksen urheiluhistoriasta, omituiset olympialaiset kesäkisojen erikoisia sattumuksia. Kerro minulle, tässä on kerätty siis koko olympiahistorian ajalta tapauksia. Miten laajasta kattauksesta sinulla kirjamääristä piti löytää tällainen, jotta löytyy tarpeeksi hauskoja ja veikeitä anekdootteja olympiahistoriasta? Kyllähän niitä monta kymmentä oli. Mä en tarkkaa kirjaa pitänyt kirjojen määrästä, mutta nyt jälkeenpäin kun mietin, niin niitä yli 50 kirjaa oli, jotka piti käydä läpi. Ja suomenkielisiä on vissiin vähän toista kymmentä, loput sitten lähinnä englanninkielisiä, ruotsinkielisiä muutama. Niin tämä ei ole perinteinen sankaritarinakirja, vaan tässä myöskin annetaan muulle draamalle ja myöskin hassulle sattumukselle tilaa. Jos summa summarum, mikä näistä, jos koko olympiahistoria, tuleeko sinulle ylitse joku muu, joku semmoinen tapahtuma, joka olisi sinua hihityttänyt enemmän kuin yksikään muu? No, jos voisi leikkiä, että se on eri kategorioita on, niin tämmöisistä dramaattisista suorituksista varmaan tämä japanilaisen voimistelijan suoritus vuoden 76 olympiakisoissa. Häneltä rikkoutui polvilumpio kesken suorituksen ja hän kuitenkin vei sen loppuun asti ja voitti kultamitalinkin sitten vielä Japanin joukkueelle. Ja sitten toisaalta joku tämmöinen Helsingin olympiakisojen avajaisissa läheltä piti tilanne, jossa mennäs käydä niin, että Paavo Nurmi ei olisi päässytkään koskaan sytyttämään olympiatulta, niin kuin suunniteltu oli. Mitä siinä tapahtui? Siinä tapahtui niin, että pitkien suosittelujen jälkeen Nurmi 55V oli sitten suostunut, että okei, hän nyt sitten tulee ja sytyttää sen olympiatulen. Hänet oli haettu autolla kotoaan ja vietty tietyn paikkaan, tai tarkoitus oli viedä hänet sinne olympiastadionin portille, johon sitten viimeinen viesti vie ja tulee olympiatulen kanssa. Mutta matkalla tänne stadionille Eläntärän urheilukentän kulmalla olikin poliisi vastassa ja hän oli saanut tiukat ohjeet, että tästä ei saa yksikään auto mennä. Ja kun tämä Yrjö Salovartio nimisen miehen ohjaama auto tulee, Paavo Nurmi istuu takapenkillä, poliisi pysäyttää sen ja vaikka kuinka tämä Salovartio yrittää selittää, mistä on kysymys, niin tiukka maalaispoliisi, joka oli komennettu Helsinkiin tätä tehtävää varten, piti kiinni ohjeistaan ja sanoi, että tästä ei mennä, että kukaan ei mene tästä. No viime vaiheessa sitten Salovartio hypäsi vaan autorattiin takaisin ja polki kaasua ja sanoi, että ammu jos uskallat. Näin sitten Nurmi saatiin stadionin portille ja edelleen sytyttämään olympiatuli. Eikö samaisissa kisoissa joku venezuelainen nyrkkeilijä kimmastunut niin paljon, että hän putosi semifinaalivaiheessa suomalaista nyrkkeilijää vastaan, hän repi kaikki vesijohdot kisahallin kylpyhuoneen seilistä? Joo, tämmöinen Vincent Matute-niminen venezuelalainen nyrkkeilijä tosiaan joutui Suomen Erkki Pakkasta vastaan siinä vaiheessa, kun katsottiin, että ketkä pääsee neljän parhaan joukkoon. Hänellä kävi siinä huonosti. Pakkanen voitti sen ottelun tuomari äänin. Tämä venezuelalainen otti siinä kehässä nöyrästi vastaan tuomion, mutta päästyään sitten messuhallin suihkuhuoneeseen hän raivostui. Hän repi neljä suihkua seinästä, rikkoi siellä olleen rahin seinän kaakeleita vastaan ja se meni aivan remonttiin koko suihkuhuoneen ja kuulemma Venezuelan olympiajoukkue tai suurlähetystö, mikä se olikaan, sai sitten 50 000 markan laskun selvittääkseen tämän tapauksen jälkeen. Tässä muitakin tämmöisiä, uinnista tuli mieleen joku sellainen tuomaripelitapaus. Joo, siellä viittaisi varmaan tähän vuoden 1904 St. Louisin kisojen, ne nyt muutenkin oli vähän omituiset olympiakisat, koska ne käytiin suuren tämmöisen kauppamessujen yhteydessä, vähän niin kuin täydennysohjelmaa hienoille messuille. Ja
ylivoimaisesti suurin osanottajista oli amerikkalaisia, yhdysvaltalaisia. Siellä oli sitten 50 metrin vapaa-uinnissa kuitenkin mukana yksi hyvä unkarilainen uimari ja sitten oli finaali menossa ja amerikkalainen tuomari siinä sitten katsoi, että kuka tässä voitti ja totesi, että no, tuo amerikkalainen hävisi niin vähän, että oikeastaan annetaan kultametalli hänelle. No tämä unkarilainen tietenkin tästä kamalasti raivostui ja kävi tähän amerikkalaisen uimariin kiinni, että perhana vie minun kultamitaliani, että minähän olin parempi. Tuomari meni sitten keskeyttämään tämän riitelyn ja sanoi, että okei, uikaa uudestaan, niin katsotaan sitten uudestaan. No tämä toisella kerralla unkarilainen voitti vielä reilummin ja sai sitten kultamitalia. Täällä on tuorempikin tapauksia esimerkiksi dopingista, josta ei tosin ole tietoisesti jättänyt doping-tapauksia, jotka on ihan oma kategoriansa tämmöisiä sattumuksia, mutta täällä on kyllä rakasta länsinaapureemme koskettava yksi doping-tapahtuma mukana. Kiitos siitä. Joo, tämä on tosiaan suomalaisia huvittava juttu, että ensimmäinen dopingista kärähtänyt olympiaurheilija oli ruotsalainen. Se tapahtui siis vuoden 1968, jolloin ensimmäisen kerran tuli doping-kontrolli mukaan olympiakisoihin. Silloin tiettyjä aineita oli silloin kiellettyjen listalla. Yksi niistä oli alkoholi. Ja tämä ruotsalainen nykyaikaisen viisiottelun urheilija oli ottanut kuulemma 2 tölkkiä olutta ennen ampumakilpailuosuutta pitääkseen kätensä vakaana. Ja hän sitten narahti tästä dopingista ja koko Ruotsin joukkueen tulos tietenkin hylättiin. Ruotsi olisi päässyt mitaleille, mutta eipä sitten päässytkään, kun kärähtivät dopista. Täällä on myös tallinnalainen urheilija, jota pakettiin perunoilla. Erika Salomäen, eikö ne luvattu mitä loppuelämäksi perunoita vai mikä se? Joo, niin taisi olla Viro innoissaan ensimmäisestä olympiavoittajastaan ja näin käytännönläheinen palkinto hänelle, ylimääräinen palkinto. Suomessa on jaettu kuulemma kesämökkitontteja tai omakotitontteja, mutta tuolla perunoita annettiin. Zimbabwe joukkue naiset, kun voitti Moskovassa maahokkeiturnauksen, jokainen sai elävän härän, siis ison sonnin palkinnokseen, kun pääsi kotimaahan. Niin hieno suoritus oli se kultamitali. Tässä on tietysti kerrotaan Lasse Virenin kaatuminen, mutta sitäkin ennen on suomalainen kaatunut ja voittanut. Niin, ne tarkkamuistisimmat varmaan muistaa, että Lasse Viren kaatui vuonna 1972. Sen takia jäi pari sydämenlyöntiä ihmisiltä urheiluystäviltä väliin. Mutta Viren nousi ja juoksi voittoon, mutta maailmanennätyksenkin teki siinä. Mutta tosiaan toinenkin suomalainen kävi samalla lailla. Ville Ritola nimittäin kaatui vuonna 2004 kisoissa. Hän osallistui estejuoksuun, 3000 metrin estejuoksuun, ja siinä oli kova ryysi siinä ensimmäiselle vesiesteelle mentäessä. Ja Ritola kompastui ja meni päistikkaa sinne vesihautaan, ja ukkoa tuli koko ajan yli ja ohi joka puolelta. Ja hän vasta viimeisenä pääsi ylös siitä vesihaudasta sitten, mutta kirisi sen verran reippaasti, että voitti kultamitalin tästä huolimatta. Lontoon kesäolympialaiset on ensi kesänä. Jos nyt pitäisi arvotella, mikä olisi muheva tarina, mikä se kirjan seuraavassa täydennetyssä painoksessa tulee sitten ensi vaaliin kuin ensi olympialaisten jälkeen, niin minkälaisia asioita sinä tarkkailet ensi kesänä, kun katsot Lontoon olympialaisia? Minkä tyyppisiä juttuja ja tarinoita, anekdootteja on ne parhaat tämmöisen kirjan ainekset? Jaa. Ne olisi varmaan jotain tämmöisiä inhimilliseen erehdykseen, virheeseen liittyviä. Siis tässäkin kirjassa on paljon semmoisia traagisia, surullisia epäonnistumisia eri syistä, mutta eihän semmoisia toivo tietenkään kenellekään, edes ruotsalaisille. Mutta johonkin tämmöisiin pikkusiin harmittomilta tuntuviin pieniin erehdyksiin, niin kuin tämä on esimerkiksi vuoden 1972 olympiakisoissa Münchenissä hän
kaksi amerikkalaista pikajuoksijaa, jotka molemmat oli ennen kisoja ehtineet sivuta maailmanennätystä, olivat ylivoimaisia suosikkeja. He eivät lainkaan päässeet mukaan finaaliin, koska heidän valmentajansa, joka oli tottunut siihen, että iltapäivällä kello on, se on 2 tai 4, ja siellä kuitenkin ilmoitettiin, että välierät on kello 14, ja hän tulkitsi, että no niin, ne on 4:00, että mennään 4:00 sitten stadionille. Ne alkoi kello 14, ja nämä kaksi amerikkalaista pikajuoksijaa katseli Olympiakylässä, kun televisiosta alkoi tämä välierät, ja heidän paikkansa oli siellä tyhjät. Kerro vielä loppuun ammunnasta tarina. Siellä kävi niin, että ikään kuin tasa-arvo saapui, ja kiinalainen daami muistaakseni voitti, onko se mikä trap-ammunnon vai minkä, jonkun ammuntasarjan, ja mitä sitten tapahtui, kun oli yhteissarja, siis naiset saivat osallistua samaan sarjaan miesten kanssa. Joo, se oli ensimmäinen kerta, kun oli naisosanottajia haulikkoammunnassa, tai tuolla haulikkoammunnasta kyse, ja tämä kiinalainen nainen voitti sen kilpailun. Seuraavissa olympiakisoissa naisille oli eri sarja. Hyvä. Lasse Eerola, lämmin kiitos. Tämä on todella muhevaa ja hauskaa ja viihdyttävää urheilun ystävän luettavaa. Kiitos. Kiitos.